kuppia tuossa nurmella. Mutta sitten matalaa tulee, sieltä tulee vetopaikka ja pallo on maalissa ja kyllä. Kulmapotkukuvio tässä tilanteessa. Niin, lähtee harhauttelemaan siinä, että pistääkö palloa. Sinne kulmalipulle eikä pistä ja löytää takaa kulmalta sieltä aivan vapaa. Sotela. Makar ja nyt osuu! Nyt osuu Makar ensimmäistä kertaa. Sotela. Avaa. Sotela. Vapaapotku lähtee sieltä. Se tulee hyvin ja Jaro iskee. Jälleen erikoistilanteesta. Medin on PK muurissa. Sotelulta sieltä lähtee. Hyvän näköinen pelo. Siellä pääsee puskuun. Kähköselle pallo. Kähkönen takamistoon Sotelo. Sotelo pääsee laukumaan ja siellä on sitten maalissa pallo uudestaan. Nopeasti se pallo. Tänään tämmöisestä hakemaan. Lähtee suoraan yli. Kulahtaa suoraan. Sämään, se joutuu vaikeuksiin ja Sotelo tulee sitten riistämään. Ja sitten on 3-2. IFK, Savio Roberto, Sotelo, Makar, kaikki mukana, Sotelo ampuu. Yksi on yritys lisää, se on korkeampi ja sekin on lähellä, voitettu. Sotelo, no ei pistää. Koskelta. Jussi Faali vastaan Arajuuri. Kumpi pääsee palloon, Arajuuri ajaa nyt itsensä vähän ulos. Jussi Pali pyyhältää ohi. Osuma. Pelivälineen hallussaan. Hyvin sitten Sotelo löytyy laidalta. Sotelo lähtee vaihtamaan puolta. Roman Jeremenkon nopeus riittää tähän. Kakkospallon Markkanen, Sotelo eteenpäin, sitten Jussi Vali lähtee vauhtiin, Järvenpää on Halme. Hienosti malttaa katsoa ja pystyy pelaamaan pallon keskustaan Guillermo Sotelo. Ali, ja nyt on IFK:n tilaisuus! Palloa sen kuitenkin Kangaslahti ottaa itselleen. Ja Sotelo nostaa puolen kenttään, Roberto. Roman Jeremenko, Sotelo. Roman pelaa siis numerolla 18 ja Sergei Jeremenko numerolla 10. Sitä viereen Roman Jeremenkolle. Sotelo. Ahtera kampea Sotelo. Keskittää. Almeida torjuu eteensä. Niijakko puolustus kuitenkin tilanteen. Laitaan Esua, Leesua. Ei lähde siinä ohittelemaan Tendengiä. Tuo tilanteen häviää Heikkinen. Lähettää vasemmalla jalan palloa sinne IFK 16 alueen sisään. Pitäisi jo saaneen pallon haltuunsa, mutta Ani tulee vielä aggressiivisesti eteen. Sotelo puolestaan ja riistää pallon siellä kulmalipulla. Nyt onnistuu Sotelo kuitenkin riistämään. Roberto, Jeremenko, Sotelo, Malolo. IFK pelaa tilanteen. Nyt saadaan katko aikaan ja sitten olisi menijöitä ylöspäin. Oma joukkue pallon saisi, vaikka kuinka hyvä avaus olisi. Heikkistä tavoitellaan tuolla. Linjan kolmas pelaaja Sami Sipola. Hän tunnistaa vasta sinistä kengestä, hyvistä tulee pallon merkitys. Yli Kokkolle. Yli Kokko. Niin kuin nähdään, niin ei pysty. Punainen kortti. Sen jälkeen Modesto lähtee haastamaan, Sotelo menee taas päädyn puolelta, mutta hyvin Argentina pysyy mukana. Joo. Malik. Malik pelaa laitaan, mutta Sotelo katkoo. Mattila, Sotelo. Lannut
kasvatte ja taitaa Hernandez, no ei tätä pohalleta pois. Markkanen edelleenkin. On Selander. Hyvin Rafinian kautta. Palloa laittaa, mutta jatko jää. Töitä. Myöskin spurttaa siinä Pikkaraisen perään. Ja IFK tarvitsee noihin hyökkäyksiin nopeammin